Joo, sieltä on tullut jättää pakettia. Katsottapas. Tämä on noita Petri Nykori, jotta... On noita juoma-alustoja. Mitäs tieltä käytetään? Kato, sinähän on... Petri Nykori ringit. Olisiko ne emälle nuo? Siinä on Petri Nykort. Onko siinä Petri Nykortin nimmari tuossa? Taittaa se muuten olla. Levy on... Petri Nykortin levy. Lisse noita... Juoma... Alustoja. Aarinkolasi. Muita piettää sen piässä ja... Ja kato, siinähän on pipo. Pillumagneetti. Tuolla otetaan kohta piähän ja... Siinä on muuten sitä soosia. Kaksi pulloa Petri nyt sitä... Mitähän Petri soosia tämä nyt onkaan. Katsotaan tuolla kotona vielä tarkemmin. Tuo. Sitten on vielä... Mikäs tämä on? Tuommoinen paita. Kato, ottaa nämä vielä kotona. Joo, ne oli näitä sooseja. Onko sulla pokka? Törkeä hot tuo. Ei niin hot. Noita testattaa sitten jossain vaiheessa ja tuota... Nyt on pipo on piässä ja... Pipo on piässä ja tuota... Noi. Kiitos vaan lahjoittajalle ja tuota, oli hyvä lahjoitus. Mä olin vähän tämmönen iso, vähän tämmönen räppäripaita, mutta eikö se pidä olla tämmönen joumeen paita. Ja näin. Mutta ei mitään. Isot kiitokset ja kuopas tätä, minäpä näytän tätä takapuolta. Kumpa tuosta nyt? Näytän tuota takkaa. Kumpa tää paettu näkisi nyt? Kato siellä. Näkyy se paljon sen eli. Näkyy. No, noin. Näihin kuvia. Näihin tunnelmiin.